Också tapella, on se. Ei siinä vaan ole. On tää tapella. On tää tapella. Se alkoi vähän, mun saako tippu sikari sinne. Ai sikari? Ei oo siellä mitään. Kyllä ei oo. Eikö mulla oli kaksi sikaria, mut sit tonni tippu johonkin mä nyt kadotin sen. Okei. Okay. Joo, en mä näe missään. En mäkään. Se on menetetty tapaus. Niin. No, kyllä se yksi sikari riittää. Joo, kyllä se yksi riittää. No,
mitä jätkä, mitä kuuluu näkyy? Ihan hyvin. Kyllä. Olisit tullut treeneistä? Oo, tulos uintitreeneistä. Mistä? Uintitreeneistä. Uintitreeneistä? Joo. Uintina on vittu hyvä, tiedätkö? Oo, aivan sikavitsi hyvä. Se kato, tiedätkö, jokaista lihasta, tiedätkö, se kuntouttaa. Kyllä. Toisin kuin tennis tai baseball tai foodis, tiedätkö? Kuulisin, se vaan jalkoi pääasiasta, että mut uinti, kun sä uit, niin se kaikki lihaksii, tiedätkö? Se kyllä, kyllä auttaa hyvin. Joo, se on paras mahdollinen niin kuin urheilu. Ja sitten itsekin aloittaa toi uiminen. Se on kivaa muutenkin uida. Osaat sukeltaa hyvin? Osa. Kyllä. Mä oon ainoa huono sukeltaja. Onko se ainoa huono sukeltaja? Mä oon ainoa ollut huono sukeltaja. Mä en ole koskaan oppinut sitä kunnolla, tiedätkö? Mä en oikein... Ei se on mun juttu vaan, tiedätkö? Mä en pysty pitämään hengitystä tarpeeksi kauan. Mut se on varmaan tää röökipoltto. En mäkään pysty hengittämään kauan tuolla uimassa. Kun mä oon sukeltamassa, sit mua alkaa ihan pahuksesti aivastamaan. Anteeksi? Mua ei vaan ihan pahuksesti aivastamaan, koska kun mä oon ollut siellä uimassa siellä... Niin pidemmän aikaa, niin siellä syvällä. Niin. Tai mä oon ollut hetken siellä syvällä, niin mua alkaa ihan kauheasti aivastamaan. Kyllä. Ootko koskaan laitesukeltanut? Millä? Ja siis niin kuin syvämeren sukellus teet sä. Ootko koskaan harrastanut sitä? En mä sitä harrastanut. Kannattaa kokeilla, se varmaan on cool. Mä ainakin nähnyt, jos on vedenalaisessa on ollut joku tommonen sukeltaja. Joo, niin kuin videoit tällöin. Niin kuin minäkin. Ja sama juttu, mäkin olen katsonut paljon videoita niin näistä syvänmeren sukeltajista. Joo. Se on aika upea oikeasti. Tiedätkö, kun pääsit siihen tiettyyn, tiedätkö, niin kuin, siihen syvyyteen, niin siellä on upea näköala oikeasti. Sä et näe maan päällä semmoista näköalaa. En mä näe. Se on upeaa. Oh. Kauan sä oot harrastanut uimista? Aika muuta. Mä en muista kuinka monta mä oon harrastanut. About? Koska kyllä... En mä muista kuinka paljon mä oon harrastanut. Mutta monta vuotta kuitenkin. Monta vuotta mä oon. Joo, kyllä. Minkä ikänä sä oot jos ketään syy? Mä oon nyt 17. Minkä ikänä sä oot? Niin uimisen siis. Mä aloitin joskus paljon nuorempana. Joskus mä oon 87. No niin, se on sukeltanut pidemmän aikaa. On. Sit se on sun hallinnassa ja se tekniikka. Joo. Kyllä. En mä koskaan, mä toivoisin, että joku päivä pääsis niinku harrastaa tätä uimista. Niin. Mä en koskaan päässyt harrastaa sitä kunnolla. Eikö sä koskaan päässyt? Oon omassa koulunkaan jos kauan sitten, mut niinku. Ja uinut tietenkin, tiedätkö, jossain järvissä ja tälleen näin. Niin, vapaa-aikana, mutta en mä koskaan, niinku, mä oon miettinyt paljon, että jos ottaa harrastukset se. Niinku, mut mä en koskaan päässyt siihen asti. Joo, siisti harrastus oikein. Joo. Ja sit mä oon harrastanut kyllä pyöräilyäkin tosi paljon. Pyöräilyä? Joo. Minkä tyyppistä pyöräilyä? Pitkän matkan pyöräilyä? Mulla on tommonen sähköinen kolmipyöräinen ja mä tykkään kyllä pyörää hirveän pitkiä matkoja. Joo. Tuo on siistiä. Niinku tommosia 60 kilsan lenkkejä. Se on aika pitkä matka. Joo. Oh. Se vaatii kuntoa jo aika paljon, niin. Vaikka onkin sähköä, se vaatii silti kuntoa tosi paljon. Kyllä. Ja sittenkin pikkuhiljaa, mä oon niin pitkä aikaa ollut niin urheilematta. Vielä pitäisi alkaa pikkuhiljaa päästä taas takas tuohon urheilupariin. Niin, mä muistan, mä olin silloin, kun mä olin 15, 16, 17, 18, mä olin tosi hyvä pesäpallossa. Oliko niin, se tosi kova pesäpallo? Oli vitu hyvä pesäpallossa. Mä olin lyöjä. Tää päätteri. Ahaa, niin tolleen joo. Mä olin tosi hyvä osumaa palloa aina. Niin joo. Ja mä saan aina hyvin niin kuin, kauniin kunnaveet. Niin just. Ja sit mä oon harrastanut myös koripalloakin. Okei. Kyllä. Mä oon...
Mä en koskaan, mä dikkaan kyllä koripallosta niin katsoa sitä, mutta mä tiedän, että musta ei oo siihen, niin, niin. Se on todella vaativa laji, tiedätkö? Ja siihen tarvii pituutta kanssa. Niin, tää on kurssa. Tai ei välttämättä. Joo, mä tiedän moni hyviä NBA-kin korispelaajia, jotka on aika lyhyitä. Mut sit ne on taas tosi vikkeliä, tiedätkö? Se kompensoi sen niinku, se pituuden. Jos sä oot pitkä, niin sä oot vähän kömpelö, tiedätkö? Mut jos sä oot lyhyt, niin sit sä pystyt luikahtelemaan sieltä välistä, tiedätkö? Jos mä olisin siellä pelaamassa NBA-pelissä, sitten se yksi vastustaja olisi mua pidempi, sit mä olisin hirveä sairaan kömpelö, että mitä mä edes pääsen siitä pahuksen korille? No, harjoitus tekee mestarin. Ja se mestari harjoittelee aina. Anteeksi? Se mestari harjoittelee aina. Niin. Yeah. Juuri näin. Mut joo, urheilu on kyllä niinku, kannattaa pysyä tuossa noin. Kyllä. Ja se vielä pidentää elämää, kun urheilee, tiedätkö, niin se pitää kropan hyvässä kunnossa, pitää mielen hyvässä kunnossa. Se on niinku tärkeimpiä asioita elämässä melkein oikeasti, kun sä elät pidempään silloin. Jos sä syöt jotain roskaruokaa ja istut vaan himassa ja pelat jotain konepelejä, tiedätkö, niin ei se tuo elää kovin pitkään valitettavasti. Ja urheilukin sekin tiedätkö, se vapauttaa endorfiineja. Niin kun se antaa hyvän olon tunteen, kun sä onnistut ja sä tavallaan niin kuin, niin esimerkiksi tää bodybuilding, tää mikä tää on tää? Punnerus. Ei punnerus pelkäs tää, mutta tää kehon rakentaminen siis. Niin, sekin, jos sitä harrastaa, niin se kulma aiheuttaa se tuottaa endorfiineja sun pään, mikä aiheuttaa mielihyvää. Se on tavallaan kuin huume sulle. Niin, huume kyllä. Ja se on tavallaan on. Se antaa sulle tosi hyvän olon sen jälkeen, kun sä oot tehnyt workoutin. Mihin sä oot matkalla? Mä jään tossa Teissillä pois. Se mä hyppään siitä niin tuohon U-junaan tai E-junaan. Mä ei kirkkunut meillä Kauklahteen. Se menee Kauklahteen? Joo. Mä oon vähän pitkä matka edessä. Missä sä tulit? Länsimäestä. Tiedätkö missä Länsimäki on? Kyllä mä tiedän. Joo, niin siinä Mellunmäen vieressä. Mä kävelin siitä niin tuohon Mellunmäkeen ja sitten mä hyppäsin tästä näin tähän metroon. Jään tosta Teissillä pois ja sitten mä hyppään siitä niin U-junaan tai E-junaan ja jään Kökkelissä pois. Meen pari kaveria moikkaa. Kyllä. Tuolla vaikka kaverit on mun elämä. Niin munkin on. Kyllä mäkin tykkään kamerasta. Se on upea, että mä en pysty kuvitella, että mä olisin yksinäinen. Niin. Se on varmaan tosi, että sä harmaata se elämä sen. Kun ei ketään kelle puhuu tai kuka ymmärtää sua tai niinku, ymmärrät sä, tai niinku kannustaa sua. Niin tai, se on varmaan tosi vaikea olla yksinäinen. Onneksi mä en ole koskaan kokenut tuota, koska mulla on aina ollut kavereita, mulla on mun perhe on rakastanut mua aina tällaisen. Mulla on aina ollut rakkaita ihmisiä ympärillä, jotka on kannustanut mua ja niin kuin motivoinut mua ja ollut ystävällisiä. Mikä sun nimi muuten on, jos ketään kysyy? Joo, mun nimi on Aleksi. Aleksi? Joo. Niklas, mutta mä kutsutaan Nikitaks. Nikitaks? Joo. Okay. En ole venäläinen, mutta mä kasvoin venäläisten kanssa. Niin sen takia mä sain... Onko se kotoisin Venäjältä? Ei. Mä oon mun perhe tulee Karjalasta. Karjalasta? Joo, Karjalasta. Mä oon täysin suomalainen, mutta mä kasvoin. Se lähiö, missä mä kasvoin, se oli täynnä venäläisiä. Ne venäläiset antoi mun lempinimi Nikita. Ja siitä lähtien se on vaan tarttunut. Aika kiva. Mun oikein nimi on Niklas. Joo. Sörkkää nyt. Mä menen syömään. Mihin? Tuonne taimalaiseen ravintolaan. Mä oon Teverestä.
Ei oo se, se on toi Bangkok 9. Mikä? Bangkok 9, semmonen thaimalainen kaupunki kuin Bangkok. Onks siinä hyvä ruoka? On se okay, hyvä. Okei, okay. Toi pitää heittää korvan taakse. Joo. Mä tykkään tosi paljon itämaasta ruoasta, ihan upeat. Joo. Tykkäät sä tulisesta vai miedommasta? Mä tykkään miedommasta. Okei, okay, mä tykkään enemmän taas tulisesta. Mä tykkään supertulisesta. Supertulisesta? joo. Siis jos on... Silleen kynlet on kavallu sinne. Jos on esimerkiksi 5 chiliä, niin sitten se on supertulista. Joo. Mä en tykkää mistään tulisesta ruoasta. Kyllä. Mut siis se, toi itämainen ruoka, se on tosi hyvä, se on niin laajaa, tietysti. Sieltä löytyy mietoa ruokaa, sieltä löytyy supertulista ruokaa ja kaikkea siltä väliin. Mm. Ei mitään, oli mukava tavata. Oli mukava tavata. Hyvää päivää jatko tai illa jatkoa. Samoin, ja viikonloppuakin. Bon appetit. Kiitos. Onko sä syönyt kanssa? En oo tänään. Et oo tänään? En oo tänään syönyt mitään. Meikö sä nyt syömään kotiin? Anteeksi? Meikö sä syömään nyt? En. Mä menen vaan moikkaan kavereita. Sä menen vaan moikkaan kavereita. Joo. Viikko vielä, niin sit tulee rahaa. Sit pystyy mennä syömään. Nyt joutuu kikkuttelemaan. Kikkuttelee vähän. Joo, no ei se mitään. Kyllä mua tottumiseen jo. Ei se mikään ongelma. Ei. Nälkää tottuu nopea, jos sulla on oppinut. Hei, kaikkea hyvää. Yes. Sä voi. Yeah, I got it out of them.